Okei, ja täällä on nyt siis se kuuluisa kylpyalue. Joo. Täällä oli rakastelukohta. Musta on tärkeä. En mä tiedä, mä en tiedä. Oi luoja. Vaikea ajatella, että sillä on parisuhde syntymässä tässä elokuvassa. Kyllä se syntyy. Se syntyy pahimmistakin paikoista. Mä naureskelin silloin, kun mä tätä kattelin, että se olisi ollut tietysti... Mutta olisiko se ollut vähän huono vitsi, että silloin olisi ollut Juoppohullun päiväkirja tuossa yöpöydällä. Ja tässä on siis rakasteltu. Siinä on. Siinä on varmaan. Joo. Mä toin tän jääkaapin tänne, niin tää muuttui tää kämppä ihan niinku salamaniskusta. Mua keittiö häiritsi koko ajan. Ja tässä on siis rakasteltu. En mä tiedä, mä en tiedä. Toi muuten toi jääkaapin sisältö, niin moni voisi alkaa karppaa. Se on ihan viimeisen päälle karppauskala. Se vähän johon tuoksahtaa, kun sä sanoit, että siinä pitää saada se saatana hajufiilmi. Gourmet-keittiö meihin.